Hei, haaveiletko toimivammasta kodista? Ehkä kaipaat etätyöpistettä, saunaa, isompaa kylpyhuonetta tai vastaavaa. Silloin tämä palvelu on juuri sinulle. Lähetä meille nykyinen pohjapiirros ja kerro toiveistasi. Suunnittelemme sinulle uuden, räätälöidyn pohjaratkaisun, joka maksimoi kotisi potentiaalin. Analysoimme tilankäytön ja luomme ehdotuksen, joka vastaa juuri sinun tarpeitasi. Palvelu toimii täysin verkossa. Ei tapaamisia, ei turhaa odottelua. Saat uuden pohjapiirroksen ja yksityiskohtaiset muutosehdotukset suoraan sähköpostiisi. Aloita muutos jo tänään osoitteessa formasuunnittelu.fi/pohjakuvapalvelu.